Tervetuloa Kaarjojalle. Me oon Jomsa ja tänään kokeillaan semmoista ikimuistoista prospektointitapaa. Ville, selitähän tää sinun prosessi vähän tärkeämmin. Siis tämä kaikkihan lähtee siitä, että näkee huonoja unia. Ja unessa tuli nähtyä, että tässä kohti jossakin on kultaa. Ja sitten eilen piti käydä illalla kartoittelemassa tuo paikka. Ja siinä tuossa Lapien kohdalla se parhaalta tuntui, niinku fiilispohjalta tuntui parhaalta, vaikka jos niinku katsoo tätä maanmuotoa ja tämmöistä, niin tuohan on ihan kurapaikka oikeesti. Tämä on aika korkealle rinteessä kuitenkin. Tuossa on kurju laskee tuosta alastaan vähän niin kuin sisämutkassa, että sinänsä, tai niin kuin sisämutkan takana tavallaan, että ei nyt ihan perseestä ole tuo paikka, mutta aika haasteellinen paikka. Toki eihän näistä tiedä, kuinka näitä rantapankkeja tässä korkealla on, että sinänsä ihan hyvä näitä aina kokeilla. Siitäpä sitten vaan iskee lapioita maahan. Pintamaan teka pois. Ja sitten katsotaan mitä alta löytyy. No niin, sitten on pari pintapalaa raavittu pois. Ja nyt sitten tuo musta humuskerros tuosta vekeä. Siitä varmaan sitten pikkusen vielä hiekkaa. Ja sitten voisi, tai ainakin minä suosittelisin ottamaan ensimmäisen pikkutestin siitä. Jos se onkin jotenkin pinnassa, niin tietää vähän, että kuinka varasti lähtee syvemmälle. Kiviä on, eli ei oo kivetä. Jaha, ja kvartsi vielä, iso kvartsi. Iso kvartsi vielä. Heti pinnasta. Joo. On se jotakin tavaraa, raskaampaa. Mahdollisesti. Tuommoinen melko hyvä kokoinen kivi tuli heti ensimmäisenä tuosta. Hieman yllättää. Täällä Kairilla nimittäin on kivet, ei ole mitään niin kuin naruskalla. Kaikki on valtavia. Tuli vähän yllättävän iso heti tuohon alkuun. Koivaskaus käynnissä. Tämä saa aika rouilla käällä vetää, kun lähtökohtainen oletus on, että siinähän ei kultaa ole. Niin. En tiedä, pitäisikö sille olettaa. Kyllähän täällä niinku yleensä on ihan sama mistä ottaa, niin aina muutama hengeltä löytyy, mutta katsotaan niin kohta selviää. Näkyykö se rauta? Aika vähän. Ei ole vielä oikeastaan tullut vastaan yhtään rautaa. On sulla ympäriksi vielä pohja, mutta Tää siinä kovaa. No eipä oikeastaan. Tuossa on kato. Yksi tommonen ihan kohtuukoinen rauta tossa. Pikkunen, mutta on rautaa kuitenkin. On siellä rautaa kuitenkin. On siellä rautahiekkaa. On siellä rautahiekkaa. Hieman yllättäen tuohon kyllä. Kyllä sitä kannattaa jatkaa näköjään. Pari päivää on ollut aika kylmää keliä. Ville tuossa eilen povasi, että nyt muuttuu keli. No se kyllä tosissaan muuttuu. Nyt se vaskailee tuossa toista koivaskoilullista. Niin ekassa oli tosiaan sitä rautaa ihan ok. Vähän syvemmältä raapi nyt, niin katsotaan, että miltä se syvempi maa näyttää nyt vähän rauhallisemmin ottaa, jos siellä vaikka olisikin jotakin tuota. Kato se koemonttuhan on tuolla. Näkyy ehkä justiinsa tuolla tosi korkealla, että mökki on tuolla mäellä. Ja noin korkealta niin ei tulisi ensimmäisenä mieleen kokeilla edes ideaa, mutta nytpähän tuon näkee sitten. Tulipas. No niin, terve vaan. Ville tässä ääneen. Pikkusta vlogia tästä Koemontun kaivusta, mitä tässä oikein tapahtuu. Nyt on suurin piirtein tälle, olisiko tuossa metrin syvyinen tällä hetkellä. Löytänyt tuommoista paria eri väristä hiekkaa siinä. Ja tarkoitus olisi nyt päästä niin syvälle, no ainakin tuon lapion verran päästä kaivamaan tonne monttuun. Ja katsoa sitten, että löytyykö sieltä erilaista maata vai mitä sieltä oikein tulee vastaan. Mutta ihmetellään sitten myöhemmin lisää. Minulla ainakin jäi silloin viime kesänä, kun eka kerran tänne tuli, niin jäi semmonen kuva, että tää kullankaivu olisi jonkin sortin rankkaa hommaa, mutta ei mie nyt tiedä kuitenkaan. Tässä sitä vaan pötkötellään tässä mättäillä ja kaivetaan maata kuopasta ylös, mutta pitää heiluttaa lapiota siihen tahtiin kuitenkin, ettei nukahda. Nyt ollaan tämmössä lapion varren syvyydessä tossa ja pohjalla miten näkyykö se tässä miten hyvin, mutta siinä nyt tuli vähän semmoista vähän tiivimmän olosta maata, vähän savimaista tuli vastaan, niin me pyöritän tuosta raapia ämpärilliseen. Tuo maa muuttui sinänsä, että tässä oli välissä semmonen kerros, missä oikeastaan oli aika lailla soramaista. Ei ollut isoja kiviä ollenkaan. Nyt tuntuu tuolla montupohjalla, että siellä alkaa isompia kiviä. En pitää isoja voi sanoa, mutta isompia kuitenkin. Kuopalla on syvyyttä tommonen, no
tommonen normaali viskarsin lapio ja 20-30 senttiä päälle tuossa syvimmästä kohdasta. Mitä se nyt on? 1,5 metrin paikalla. Onkohan tuli sitä luokkaa? Seuraavaksi puhistelemaan tuo ämpäri ja toivottavasti siellä olisi kultaa. Olisi se kiva löytää se jonkin sortin mötkälle sieltä. No kunhan löytyisi edes vaikka pari pienempää hippua. Ensimmäinen aurinkoinen päivä tälle viikolle. Parmat ovat leimanneet kellokorttinsa ja näitähän tuntuu täällä jonkun verran kavereita piisaavan, mutta ei ole vielä häiriöksi asti kuitenkaan, eiköhän sekin tässä myöhemmin päivällä koita, mutta sen tuossa hokasin, kun nyt koemanttua vaskailua. Ja se on, niin kuin sanoin, nyt se pohjalta alkaa löytyä enemmän savista maata, niin tuossa on V-väriä. Se on ollut tuommoista aika lailla punertava, rusehtava ollut toi vaskauksessa tuo vesi, mitä on tullut. Mutta nyt tässä kun ottaa tätä, niin tää menee ihan tämmöiseksi niinku tosi vaaleeksi. Tää on ihan niinku semmonen hyvin laimeen maitokahvi. Melkein vähän valkoisempää on tuo väri. On siinä selkeä ero tuossa maassa, että taitaa olla aika savimaista. Ämpäri on tyhjä. No vielä on vaskulle sen verran tavaraa, mutta ajattelin, että tämmönen kun tässä näkyy hyvin, että miten se on toi. Ihan tämmöstä savikittaraa oli tuo montun pohja tuolla, että periaatteessa siihen olisi voinut jäädä kultaakin kiinni, mutta katsotaan nyt, se ei ole näköjään mennyt näin. Toisinaan olen aina rengeille antanut mahdollisuuden vaskata ja tehdä omia koemonttuja tuonne minun tonteille. Siinä on se hyvä puoli, että nämä rengit ovat hyvin ennakkoluulottomia. Itse olen kaivannut kuitenkin tuossa ojanvarressa nyt 20 vuotta ja sitä alkaa vähän niin kuin olla silleen kyyninen tiettyihin paikkoihin ja tämmöisiin, että sinä voi nyt kun päästään uusia käsiä niin sanotusti lapion varteen, niin he päätyvät kokeilemaan paikkoja, mistä ei itsellä tulisi mieli kokeilla ja voi joskus osuakin sitten hyvin. Nonni, koemonttu on ponnistettu niin sanotusti. Viimeinenkään se saviämpärillinen ei tuottanut mitään sen suurempia tuloksia. Yksi hengetön oli vaskoolissa. Eli se pääntäillä kameralla ei kuitenkaan olisi näkynytkään. Ja sellainen yksi kärpänenkin linssissä. Eli montun tuotos oli se, että 3 ämpärillistä, jokaisesta löytyi 1 hengetön. Jonkun verran rautaa, aika vähäsen. Mutta eiköhän tämä siihen tulokseen tullut tämmöinen osoite, että tästä kohti ei kannata kaivaa kultaa. Se on moro.